Moi, tänään mä avataan tämmöset munat mun kaverin kanssa. Noniin, siis eikä ne meidän pitäisi niinku edes avata ne. Mä otetaan vaikka tähän mun tikkutuksen tää nyt. Tämmönen ryhmähau. Tuossa on sitä auki. Tää on tosi vaikea. Meidän pitäisi aina hakea sakset. No mennään hakemaan sakset, ottakaa. Moi monta kun täällä saksen kanssa. Tämmönen pikkunen muna. Miten mä saadaan nää aukes tällä? Älkäs meillä on ne 5 tilaajaa. Niin kiitos ja meillä on ainakin niinku 40. Noita. Onko nyt tykkäyksiä? Niitä oli 61. Eikö niin? Nyt Kiitti. Ja meillä on 1400 noita. Sitten, miten se tulee? Äkää. Mä tyydyn. Tarroja. Ja kyllä. Ja mä aloin värittää. Ryhmähau. Tosi kivaa he. Ottaks nähdä? Me saatiin tämmösiä liituja. Tai siis katsotaan ne, mitä me jäätetään. Sitten tyhmiä papereita, missä on kuvia. Ja tyhmiä tarroja. Arstela. Mitä sä sait? Saitko saman? Joo. Ei. No se on samat väritkin. On. Ihan tyhmää. Joo. Älkää ostako Tokmanilta semmosia yllätysmunia, koska... Me nostaa näitä käpinukkeita. Niin, koska älkää ostako sitäkään, koska siellä on vaan tämmösiä tyhmiä lyijyjä. Voi olla. Mä en tiedä, onko se käpiänukka talossa. Niin, että jos haluatte testaa, niin testakaa sitä. Että... Mut kattokaa. Eli nää on tämmöisissä pienissä paketeissa. Sitten... Että sitten vaan niinku tulee se tälleen. Ja sitten täällä on tämmösiä piirustuksia. Ja sitten nää tarroa. Niin, ei kauheasti paljon mitään. Ja sitten joku tämmönen lappu tuli sieltä. Älkää siltä.